Moikka kaikki ja tervetuloa mukaan Iltatalliin. Me just tultiin tähän tallille Joelin kanssa, niin mennään ekaksi laittaa noi kentän valot päälle, koska niissä menee jonkun aikaa ennen kuin ne syttyy kunnolla. Ja haetaan sitten imppa sisälle. Laitan nyt impalle valmiiksi turpoamaan sen mashin, mihin tulee myös tuota sen omaa ruokaa, ja sitten laittelen myös seuraavien aamujen aamuruot valmiiksi pusseihin. No hei. Nyt on jimppa sisällä ja taas kerran on nautittu elämästä. Ja sieltä saa vähän purkkonaa. Mutta mä rupean nyt harjailemaan tätä puhtaaksi. Ja jossain vaiheessa se toivon mukaan on puhdas. Three out of four legs. Hey, it's still up. Still up. Nyt ollaan takaisin täällä tallissa ja Jimppa saa tuossa vähän mehua. Ja sen jälkeen me kokeillaan hetkonen tällaista, eli siis lihashuoltovasaraa. Ensimmäistä kertaa Jimpalle. Katsotaan mitä se sanoo siitä. Katsotaan sitä. Mikä juttu? No niin. No niin. Oliko hän hyvä hevonen? Joo. Ei se sitä tainnut pelätä kauheasti, se vaan oli vähän kummallisen tuntonen. Se tolleen niinku jurruttaa. Niin, silleen se teki. Ja sillä on varmaan noin takapuolen lihakset muutenkin aika kireet, niin se tuntui varmaan aika epämiellyttävältä. Mutta ehkä sitä voidaan käyttää joskus toisetkin, eikö vaan?
Joo, ei ollut ihan hirveä. No niin, nyt on kokeiltu sitä hei vasaraa ja mä heitin jimpalle tommosen sadeloimen päälle. Siinä on joku, olisiko ollut 50-grammanen täyte, niin kun yöllä menee ainakin lähelle pakkasta, jos ei jopa pakkasen puolelle ja sataa räntääkin, niin parempi laittaa sille vähän lämmikettä päälle. Mut nyt vien jimppa pihattoon ja sitten täytetään vedet ja heinäastiat ja tsekataan muutenkin, että kaikki on ok yön ajaksi. Nyt mä oon täällä laittamassa näitä heiniä. Mä näytän näitä. 4 kappaletta ja sitten on vielä 2 tämmöstä verkkoa. Ja... niin, joo sinä. Ja sit katsotaan vielä nuo veet, että sitä on riittävästi. Nyt on kaikki tallihommat tehty ja mä menen vaan vielä sammuttaan tän valon täältä näin. Oho, no sitten tuli aika pimeä. Otsalampun valossa vielä autolle suunnistan. Mutta tässä oli nyt tää iltatalli. Toivottavasti tykkäsitte tästä tallivideosta. Ja luultavasti rupeen kuvailemaan vähän aktiivisemmin taas videoita, kun sammun gradun valmiiksi. Mutta niin, nähdään sitten seuraavalla videolla. Moi moi!